Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Eilen ei tullut ollenkaan vlogia. Mä sunnuntaina kyllä kuvasin vähän, joten katsotaan tähän videon alkuun ihan lyhyesti, nopeasti, että mitä meidän sunnuntaipäivä piti sisällään. Lenkin päälle tultiin joulukalenteri ostoksi. Katsotaan minkälaiset tytöt täältä nyt valkkaa. Ella on valintansa tehnyt. Lähteekö Kiia samalla linjalla? Täällä on nää tyttöjen joulukalenterit. Tämmöset. Molemmat on tietysti samanlaiset, niin ei tuu kalenterikateus. Tämmöstä ei ollutkaan ennen. Lahja unohtuu. Noniin, täytyy laittaa kengät. Taas mennään, kello on varttia vaille 3. Mä kävin viemään Kiian kaverille ja Nellan kaverin synttäreille. Ja sit mä menen itse käymään mun ystävän luona teellä tai kahvilla. Kotona. Ystävän luona käyty kahvilla. Almalle laitoin ruuan tulemaan ja kello on 3:50. Eli mulla on tässä nyt niinku hetki aikaa ennen kuin lähden hakemaan tyttöjä. Mä en kestä, kun tää meidän eteinen näyttää niinku aina tältä. Ai. Täällä on niinku miljoona huivia ja miljoona hanskaa ja musta tuntuu, että mä ihan just äsken vasta kävin tän läpi ja... Aamun on käyttänyt kyllä taas tosi tiiviisti tässä tietokoneessa ja hoidellut erilaisia asioita, mitä tässä nyt on hoideltavana. Ja nyt alkaa tuntua siltä, että riittää tämä istuminen. Tänään pitkästä aikaa Nellalla on pidempi päivä eskarissa. Me siis edelleen maksetaan Nellasta sitä... Niin kuin esiopetushan on ilmainen, mutta sitten me maksetaan sitä alinta hoitotuntimäärän mukaista maksua. Eli Nellalla on niitä hoitotunteja, mutta mä en ole niitä käyttänyt, vaan olen aina vienyt Nellan 9:ltä ja hakenut 1:ltä. Ja mies itse asiassa on mulle monta kertaa jo sanonut, että miksi et laita Nellalle vähän pidempää päivää, kun mulla aika monesti on siinä vaiheessa, kun Nella pitää 1:ltä lähteä hakemaan eskarista, niin mulla on hommat vielä kesken. Eli joko mulla on videon editointi vielä kesken, tai sit mä oon saanut sen videon editoitua, mutta en oo kerännyt sitä laittaa vielä YouTubeen. Ja se YouTubeen lataaminenkaan ei oo mikään semmonen, että no niin, video sinne ja didii. Vaan siinäkin on monta steppiä, mitkä pitää tehdä ennen kuin se niin kuin video on julkaisukelpoinen. Niin monesti hommat keskeytyy just siinä vaiheessa. Ja sit se on jotenkin inhottavaa, että kun me tullaan kotiin, niin mä menen aina suoraan tietokoneelle, koska video pitää vaan saada ulos. Niin nyt päätin tossa sitten, että ainakin joitakin päiviä viikossa, niin Nella on sitten vähän pidempää päivää, jotta mä kerkeen oikeesti paneutua näihin työjuttuihin ja hoitaa asioita. Ja kivempi sen Nellankin on siellä eskarissa leikkiä kavereitten kanssa, kun sitten olla täällä kotona, kun mä istun tietokoneella ja teen töitä. Mutta asioita, mitä haluaisin tänään kerätä hoitaa vielä ennen kuin menen hakemaan Nellaa. Laitetaan nyt toi vessaavikin, kun kauheita meteliä pitää tuo... Tuo kuivausrompu. Niin, mä haluaisin tänään käydä ostamassa pyyhekoukut. Tähän ja tähän. Semmoset joku niinku liimattavat. Kun siis meillä on ollut tähän asti pyyhkeet tässä. Ja mun mielestä on ihan hyvä paikka ja mä oon niinku ihan tykännyt tästä ratkaisusta. Mutta kun
mies jättää sen pyyhkeensä aina näin. Mä en ymmärrä, että miksei sitä voi laittaa tuohon kahvaan takaisin. Se on aina näin, sit se on näin. Mua ärsyttää se yli kaiken. Niin mä ajattelin, että mä käyn tähän seinään hakemassa yhden ja tähän seinään hakemassa yhden pyyhekoukun. Niin sit ne pyyhkeet voi roikkua tässä näin. Ja toinen asia, minkä mä nyt tänään haluan vihdoin ja viimein hoitaa, on se, että haluan käydä laittaa nämä valot tonne meidän pensasaitaan. Tätä on varmaan semmonen 50 metriä tätä valoa tässä näin, niin nämä mä haluan tänään vihdoin ja viimein käydä asentamassa. On laitettu noin palot. Vitsi, kahdestaanko se ei mennyt ihan tonne päähän asti tonne taloon eteen, mutta nyt mä käyn oikein jatkoon, että mä saan ton kiinni. Jee, meillä on palot. Pikareissu Tokmannille tehty. Mä kävin nostaa vähän lisää sitä palosarjaa. Tai siis no en oo ihan varma, että ostinko samaa. Toivottavasti se valon sävy ainakin on sama, niin mä laitan vielä sen autokatoksen päädynkin niillä valoilla. Viime vuonna meillä oli vaan se sivu, eli silloin mä oon laittanut varmaan sit sen ylimenevän osan, niin mä oon kääntänyt vaan sinne niinku puskien päälle takaisin menemään. Mutta nyt mä ajattelen, että laitetaan koko se pääty ja sivu. No niin, nyt katsotaanpa noi valot. Mä oikeesti vähän pelottaa, että onko tää sama. Toivotaan, että on. Valot laitettu ja lähestulkoon samaan sävyyset. Ehkä ihan pieni sävyero saattaa olla, mutta ei sitä kyllä huomaa. Ei vitsi, mulla on kyllä niin huono muisti. Meninpä sein kädet sillä sekunnilla, kun aloin kuivaamaan käsiä, niin muisti, että ai niin, munhan piti katsoa myös niitä pyyhekoukkoja, siis semmosia liimattavia. Et sais nuo meidän vessan käsipyyhkeet siihen. Kiia on tullut kotiin, että täällä luetaan. Oliko se uskonnon kokees? Jees. Nyt Alma, mennäänkö pissalle? Potut on kiehumassa ja sitten teen mureketta ja käytän nyt ton, mulla oli joku 2 desiä suurin piirtein, pikkasen reilu tommonen jämä kuohukerma tuolla, mikä on perjantaina avattu, eli sen voi vielä käyttää. Koska jos en mä sitä tähän olisi laittanut, niin sit se olisi mennyt hukkaan ja musta on tullut jotenkin nykyään semmonen, että mitään ei saa heittää niinku roskeja, että kaikki pitää yrittää käyttää, niin katsotaan, mutta nyt murekkeen tekoon. Joo, se on liukas. Potut on jo kohta valmiita ja just äsken vasta laitoin murekkeen uuniin, niin nyt ei mennyt tää mun ajoitus ihan niin kuin nappiin tän ruuan suhteen, mutta no ei se mitään. Mä muuten eilen käytin sen pyrolyysitoiminnan tässä, niin oi vitsi on taas, kuulkaa, puhas uuni. Mureke saa vielä hetken olla. Tottumus jo valaamista. No niin, katsotaas miltä valot näyttää nyt pimeässä. Ui, täällä tulee vettä.
Kivan näköinen on kyllä. Sitä on muuten ihan pimeä aina tää reuna täällä. Niin. Ai että. Auts. Auts. Tää kun Nella tois. Vai syöks sä ensin se? No näin sen tänne ja sitten mä tein. Ja hei taas seuraavasta aamusta. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon. Ja mä en oikein tiedä, mitä täällä mun kanavalla tällä hetkellä tapahtuu, mutta tässä ihan nyt lyhyen ajan sisään niin on tullut monta sataa uutta tilaajaa. Ja mä oon ihan, että... Kiitos siis todella paljon, että oot myös tilannut tämän mun kanavan ja tervetuloa seuraamaan mun vlogeja. Mut nyt mä lähden viimeistelemään tämän videon teille ja nähdään taas huomenna. Moikka! Kiitti kun katsoit!